Joo. Eikä mä... Onks... tää tätä... Joo. Tää on tätä... Hiekkakiveä. Pois hiekat. Ja jatketaan alaspäin. Taas pitää hiekkaa pois. Vieläkö? Ei, hyvä. No tänne sitten jatketaan joskus. Tein nyt tämmösen alkumainin ja... näköjään mennään hakkaamaan puuta. Eli... Tän hyyhen... Nämä... Tälle... Tänne... Putka! Näköjään pitää hakata puuta, että me saadaan kattoa tehtyä. Täällä alkoi nyt näköjään satamaan. Ei ollut mikään yllätys. No niin, hyppää sen puupelkun päälle. Todii. No joo, eihin me tehdä 10 minuutin videoa ehkä. Jos näihin, niin. Tää oli Let's Play ja se on 3. Koska no, täällä on sisko vähän väsyneenä. Joo, se huusi sille. Sille, että 10 minuuttia. Kyllä mä eihin kuvauta vielä. Joo, sitä puuta pitää. Joo. Ei kaikkia. No niin, sinne meni kaikki. Vähän lisää hakkaa. Koska mun pitäisi saada sitä charcoalia. Niin saadaan pari soihtua siinä taloon. Ja se ruokaakin voisi olla ihan kiva. Hakataan sitä lapua. Mä teen 10 minuutin video. Nyt on vähän noita ja vähän tätä ja vähän näitä ja sitä ja tätä ja kaikkea. Piti ottaa kiippeen. Puupikki. Hakataan. Ei, onks tää tavallista hiekkaa? Perhana. Täällä on nyt 10 kappaletta. Hyvä. No. Tuleeko tuosta? Ei jarkkua. Tänne ja 1 uuni. Ei kyllä uuni. Tänne puut. Juu. Sitten tavalliset puut tänne. Näin. No niin, ja nyt sitten aloitetaan katon rakentaminen, ettei vain tule läpi. Näin, ja vielä näin. Otetaan charcoalit. Tää heitti. Miten tasataan? Ei.
No niin, hyvä. Tehdään soihtuja. Näin. 8 soihtua. Hyvä, hyvä. Tuo kyltti tuli vähän paskaa. Tehdään tohon soihtu. Ja sitten jatketaan tätä meidän kaivosta täältä näin. Soihtu siihen ekana. No, tää on siistiä. Ois kiva, jos löytyisi rautaa. Ruokaparkkiakin alkaa käydä heikossa kohdissa. Sitten kun mä oon tehnyt kaikki nää Let's Play-osat, niin sitten mä pistän nää yhteen kasaan, että ne voi katsoa niinku ihan peräkkäin. Joo. Eli nyt mä lopetan ja nähdään ensi jaksossa. Tilatkaa kanavaa, jos te tykkäätte näistä. Ja moikka moi, moro.